Erittäin hyvää päivää ja tervetuloa Softa ja Mopo sairaalaan. Eli nyt kun mä oon saanut tämän mun CPI Raakon GP tutkimuskootteri lähes täydelliseen kuntoon pikkuvikoja, niin nyt mä voin alkaa tekemään niitä mun tutkimuksia, mitä mä oon suunnitellut. Ja minäpä nyt selitän, että mitä ihmettä ne mun tutkimukset nyt oikein tarkoittaa. Eli mä haluaisin, että tästä skootterista tulisi semmonen hyvä käyttöskootteri, että se kiihtyisi tosi hyvin ja sitten kuluttaisi vähän bensaa. Ja sitten, että se olisi semmonen luotettava, että se lähtee aina kääntiin eikä hajuu. Ja sitten on tämmönen fiksun näköinen. Niin mä aion kokeilla tällä kaikkia muokkauksia, millä mä yritän saada sitä kiihtyyttä paremmaksi ja laskettua bensan kulutusta. Ja sitten mä oon kehitellyt sellaisen laitteen, millä mä voin mitata tuon moottorin lämpötiloja ja kierroslukuja ja tämmöstä, niin mä pystyn näkemään tarkasti, että vaikuttaako ne muutokset mitenkään. Ja siinä viime jaksossa mä näytin, miten tässä skootterissa on semmonen paha ongelma, että se kylmällä koneella kiihtyy yhden kerran tosi hyvin, mutta sitten se hyvin nopeasti hyytyy ja se menettää noin puolet sitten kiihtyvyydestä. Ja edelliseen videoon tuli aika paljon kommentteja, että muillakin on sitä ongelmaa muunkin merkkisissä skoottereissa. Mä arvelin, että jossain Yamahan tai Piaggio-skootterissa sitä ongelmaa ei välttämättä ole. Tai en ole ainakaan aikaisemmin kuullut, että olisi. Kaverilla oli joskus sellainen roksi ja siinä ei ollut sitä ongelmaa. Mutta kuulemma se hyvin monella silti on se sama homma. Ja muutama oli, ketkä sanoi, että ei ole. Ja siellä veikkailtiinkin, että mistä se voisi johtua, ja en edes muista kuinka moni veikkasi tätä variaattorista ja vastapainejousta, että se löystyy. Ja siitä johtuu se, että se menettää sen kiihtyvyyden sitten kuumana. Ja niin minä itsekin luulen. Se on tässä se ensimmäinen pääepäily. Mutta siinä on yksi toinenkin juttu, mitä mä epäilen. Ja mikäs meillä tässä on? No niin, nyt mä oon kiinnittänyt tähän CPihin tällaisia pikkusia antureita. Ja täällä menee tämmönen johtonippu. Ja tässä on sitten tämmönen aivan ihmevärkki, jossa ei ole edes suojakotelua. Ja nyt näette, mistä tunnistaa Softa ja Mopo. Kaikenlaista sitä pitää ihmisen keksiäkin. Eli tämä on nyt tämmönen mun tutkimuslaite. Tää on datalokkeri ja sitten tähän on yhdistetty 3 lämpötila-anturia, jotka mä oon asentanut tonne moottoriin ja tuohon varikoppaan. Ja sitten tässä on myös kierrosluvun mittaus. Ja sitten tässä on tämmönen Bluetooth-himokkula, niin mä saan kännykkää yhteen tuosta laitteesta. Ja se pystyy tallentamaan tänne kännykkään niitä lämpötiloja ja kierroslukua. Ja nyt tähän mä voisin tietysti vaan kokeilla niitä muokkauksia sen ongelman korjaamiseksi, että mä teen tuuletusreikiä tähän varikoppaan ja sitten mä vaahan sinne sen minaarelin alkuperäisen vastapainejousen. Mutta koska mä oon niin uskomaton värkkäjä ja nörtti, niin mun on pakko saada tästä jotakin numeroita. Mä haluan tietää tarkalleen, että minkä verran ne vaikuttaa ne erikseen sen jousen vaihtaminen ja sitten erikseen sen tuuletusreikien porraaminen. Ihan vaan koska, no, voin. Ja se on ihan mielenkiintoista. Ja siihen vastapainejousen mulla on sellainen teoria, mikä liittyy tämän koko variaattorin hyötysuhteeseen. Niin tämän lämpötilan mittauksen avulla mä voin nähdä, että pitääkö se teoria millään tavalla paikkansa. Ja se saattaa vaikuttaa myös bensan kulutukseen. Sitten mulla on tuolla myös sylinterin lämpöanturi ja sitten imuilman lämpöanturi. Niin mä haluan kokeilla jäähytysmuokkauksia, että saisiko tuo käymään viiliämpänä, niin se lisää sitten tehoja ja parantaa kestävyyttä. Ja katsotaan seuraavaksi muutama pätkä tämän laitteen tekemisestä. Eli tää on tämmönen aika perus mikrokontrollerilla toimiva sulautettu laite. Se sulautettu tarkoittaa sitä, että siihen on sulautettu pieni tietokone, joka on tuo mikrokontrolleri tuossa keskellä. Ja se kontrolleri ohjaa tuota näyttöä ja sitten tuota Bluetooth-piiriä. Ja sitten siinä on akku tuolla. Siinä on siis särkennetty laturi tälle akulle. Tuosta napista voi vaihtaa tuon näytön näkymä. Se voi tallentaa 4 eri lämpötilaa ja sitten kierroslukua ja nopeutta. Ja se voi tallentaa sitä harvakseltaan vaikka kerran sekunnissa tai sitten 10 kertaa sekunnissa. Mä suunnittelin tämän piirilevyn tällaisella Eagle piirilevysuunnitteluohjelmalla. Ja älyttömästi yksinkertaistettuna, että tässä keskellä on tämä kontrolleri, ja tämä joko lähettää tai vastaanottaa sähköä näiltä kaikilta muilta piireiltä. Nämä muut piirit saattaa olla enemmän tai vähemmän älykkäitä, tai sitten ne on pelkkiä antureita, niin kuin nämä lämpöanturit, ne on vaan tämmöisiä pelkkiä vastuksia. Ja sitten nämä kaikki piirit vaan yhdistetään tässä. Tässä on vaan vejelty näitä naruja tänne. Ja sitten on tämmöisiä lippuja, missä on vastakappale jossakin muualla. Ja niin kuin mä sanoin edellisessäkin videossa, missä mä näytin tätä prosessia, niin tässä ei ole oikeastaan muuta ihmeellistä kuin se, että tässä pitää tietää, että mihin sähkö kulkee ja miksi. Ja jos se kulkee väärään paikkaan, niin ei toimittaa savun nousua.
Mutta oikeasti tämä saattaa olla yllättäenkin yksinkertaista, että tässä on esimerkiksi 2 johtoa, missä kulkee dataa ja tämä TX meinaa, että dataa lähtee ulos ja RX meinaa, että sisään. Tässä on nämä 4 lämpöanturia, niin nämä on vaan vastuksia, minkä arvo muuttuu sen lämpötilan mukaan. Ja tästä menee tämä linja tuo temp 1, niin se menee tänne keskuspiiriin. Ja tämä voi sitten mitata se vastusarvo ja se laskee siitä sen lämpötila. Se pitää vaan ensin kalibroida, että mikä vastusarvo tarkoittaa mitäkin lämpötilaa. Ja sitten kun tämä kytkentä on tehty, niin tästä painetaan tämmöistä switch to board-nappia ja sitten tähän vejeillään nämä kaikki komponentit ja sitten yhdistetään näillä kuparivettoilla. Näistä tulee sitten niitä johtimia näistä punaisista. Ja sitten tämä levy vaan tilataan Kiinasta, lähetetään ne piirustukset niille. Ja sitten mun piti tietenkin koodata se puhelinsovellus tähän mun Android-puhelimeen. Ja se tehdään tämmöisellä Android Studiolla. Tämä on täysin ilmainen Google-softa, millä voi kehittää näitä sovelluksia niihin puhelimiin. Ja tästä koodista on melko vaikea selittää mitään järkevää tavalliselle kadunmiehelle, kun tässä pitäisi jo valmiiksi ymmärtää aika paljon asioita, että tässä olisi mitään tolokkua. Siinä Dyno-rakennussarjassa mä selitin, että miten se C-koodi toimii sillä, että se kontrolleri suorittaa sitä ylhäältä alas ja se kiertää sellaista ikiluuppia. Ja tämä Android-sovelluksen koodi on vähän erilaista. Tämä on Javaa. Ja tässäkin se kyllä menee ylhäältä alas. Ja tässäkin voi tehdä niitä luuppeja, mitä se kiertää. Mutta tässä tämä on enemmän semmoista, että tässä ei ole mitään pääluuppia. Siinä C-koodissa on sellainen yksinkertainen pääluuppi, jossa ne asiat tapahtuu. Mutta tässä Java-koodissa tehdään tämmöisiä pienempiä tällaisia tapahtumakäsittelijöitä, mihin koodataan, että mitä se puhelin tekee, kun jotakin tapahtuu. Että tässä on tällainen on create, niin tämä ajetaan silloin, kun se sovellus käynnistyy. Ja sitten tässä luon tämmöinen autosave task, tämmöinen taustalla pyörivä tehtävä, missä se savettaa automaattisesti sen mun logi. Mutta enpä ala mitään luentua pitämään. Koodia on niin sootanasti. Mutta sen voisi sanoa, että tähän ei tarvitse käydä mitään kursseja. Tai itse en ole ainakaan käynyt. Mä vaan googletan täältä, että kun mä haluaisin koodata sen Bluetooth-yhteyden, niin mä vaan googletan, että Android Studio Auto Bluetooth Example. Ja sitten täältä löytyy vaikka kuinka hirveästi esimerkkejä. Find Bluetooth devices ja sitten täällä on näitä koodiesimerkkejä. Sitten nämä vaan suoraan copypastetetaan ja yritetään sovittaa jotenkin. Tietenkään silleen ei voi koodata, että näitä vaan lyöä sinne pastetetaan. Se pitää ymmärtää, että mitä nämä tekee ja jonkun verran joutuu sovittamaan. Mutta aika pitkälti tämä koodaaminen on sellaista googlettamista ja päättelyä. Joo, nyt asennetaan tuonne sylinterin kannen lämpöanturi ja sitten imuilman lämpöanturi. Ja nyt onkin hyvä aika katsoa, että miten se meteorimäntä tuolla pärjäilee. Sillä on ajettu nyt joku 700 kilsaa. Meteorimännälle päästetään nyt vähän päivänvalua. Toivottavasti se ei pahastu. Karstaa on vaikka muille jakka. Mutta se ei ole pahaa. Männän pääkin on ihan hyvin karstassa. En viitti irrottaa tuota sylinteriä. Ei tuolla ainakaan mitään naarmuja näe. On se kyllä aika paljon tolleen kiillottunut. No niin, nyt selaa se anturi. Oli kyllä melkoisen vaikea pyörittää sinne. Ja sitten asennetaan anturi tähän ilmanputsarikoteloon. Alkaa jo melkein itseäkin mietityttää, että menneeköhän jo liian pitkälle, mutta tämä imuilman lämpötila on minun mielestä ihan mielenkiintoinen juttu, koska se vaikuttaa erittäin paljon polttomoottorin tehoon. Niin mä haluan mitata sitä imuilman lämpötilaa ja sitten kokeilla jotakin modeja, jos sitä saisi laskettua sitä lämpötilaa. Näissä on semmoinen typerä juttu, että se puhaltaa tuo sylinterin jäähytysilma suoraan siihen ilmanputsariboksin kylkeen. Ja sitten on tää ehkä kaikkein mielenkiintoisin, eli anturi tänne variaattorikoppaan. Mä laitan sen tähän kytkimeen yläpuolelle, niin mä olettaisin, että tässä se on kaikista kuumi. Ja enpä viitti edes ottaa tuota koppaa pois. Minäkin on nyt sen verran jonne ja porraa suoraan. Kyllä se sen verran alumiinisilippua sietää, kunhan ei porraa siihen hihiinä. Nyt ostin testiin tämmöstä leikkuupastaa.
Tätähän ei nyt alumiinille tarvi, mutta mä pistän tätä tähän, niin se ei tiputa sitä silippua tuonne sisään niin paljon. Mä ostin tätä, kun mä kokeilen, että onko tää parempaa kuin se öljymäinen, kun sitä aina roskuu niin paljon hukkaa sitä öljymäistä. Onkohan kukaan maailmassa laittanut lämpöanturia tämmöiseen skootterin variaattoriin, puhumattakaan tuosta ilmanputsariboksista. Ai että minun nörti aivoja niin kutkuttaa, kun mä teen jotakin tämmöstä. Kierroslukuanturi meinas unohtua. Tähän tulupa, johon ympärillä on pyöritetty johto ja se haastelee siitä sen kierrosluvun. No niin, ja sitten katsotaan tänne jäähytyspuhaltimen puolelle. Mulla on tässä tämmönen isompi puhalin, minkä mä ostin. Ja sitten siihen on tämmönen vähän isompi koppa. Tässä on tää CPin koppa, mikä tässä mopossa oli mukana. Totta kai hajotettu sekin. Mä korjasin sitä vähän teipillä. Ja siinä oli aluksi paikallaan tämmönen pienempi puhali. Tässä on ehkä 1/3 matalemmat nuo siivet. Niin nyt mua kiinnostaa, että auttaako tää isompi puhali oikeasti tuohon jäähtymiseen. Koska se on erittäin hyvä, jos tuo sylinteri saisi käymään viiliämpänä. Kyllä mä luulen, että tää isompi puhali auttaa siihen. Mutta jotta kerrankin olisi jotakin muuta kuin mutupuhetta, niin nyt mä voin kokeilla sitä. Mä pistän tämän pienemmän puhaltimen nyt takaisin kiinni ja käyn testaamassa. No niin, nyt CP:ihin on asennettu aivosähkökäyrän mittauslaitteet. Ja nyt ollaan valmiina aloittamaan ensimmäinen tutkimusajo. Joo, nyt ollaan illalla lokkausajolla. Nyt täällä on ehkä vain jotakin 10 astetta lämmintä, eli melko viiliä. Ja tuo imuilman lämpö on nyt 15. Ja tässä olisi nyt sitten sitä tutkimusdataa. Se laite siis tallensi nämä mun kännykkää Bluetoothilla ja sitten mä siirsin ne koneelle ja sitten niitä piti jonkun verran parsia. Mun piti tehdä sellainen Python-skripti, mikä parsi ne tiedot ja sitten teki niistä tämmöisen kuvaaja. Eli tässä ylhäällä on se sylinterin kannen lämpötila, sitten tää violetti on kierrosluku. Täällä vasemmassa renso näkyy se kierrosluvuakseli ja täällä oikealla on lämpötila. Ja sitten tää vihreä variaattorin lämpötila ja sitten imuilman lämpötila on tässä alimmaisena. Jotakin häiriöpiikkejä täällä on. Tässä tipahtaa tää lämpötila ja sitten tää kierroslukukin täällä. Mutta suurimmaksi osaksi tää näyttää ihan järkevältä. Ja sitten kun katsotaan näitä arvoja, niin tää kansi menee maksimissaan 150. Eli yllättävän kuumaksi. Mä jostain luin, että 130 olisi niinku semmonen yläraja ilmajäähytteisessä moottorissa. Mutta semmosia arvoja on kyllä hankala löytää. Tai ei niistä voi oikein tietää, että mikä on todellisuudessa semmonen yläraja, milloin se alkaa hajuamaan. Ja sitten tää variaattori menee 40 asteeseen vaan. Että se tuntuu kätteen paljon kuumemmalta. Tai luulisi, että se olisi niinku melkein kiehuvaa saattaisi olla. Mutta oikeasti se on vaan 40. Toki siellä ulkonakin oli aika viiliä. Sillä oli vaan se 10 astetta. Ja sitten tässä imuilmassa näkee, että alussa se oli vähän ylempänä, kun mopo oli ollut pysähyksiä, mutta sitten kun lähdettiin liikkeelle, niin se tuulettuu se moottoritila ja sitten tää laskee tää lämpötila. Ja tää imuilma pysyy 14, eli se ei edes kuumene kovin paljon. Mä arvelin, että se saattaisi kuumentua ihan selvästi johonkin yli 20 ja silloin siinä olisi potentiaalia saada lisää tehua, jos se on 10 astetta ylempänä kuin ulkolämpötila, mutta ei se tässä ole kuin vain 4 astetta ylempänä kuin ulkolämpötila. Ja tässä näkyy nyt pelkkä tuo variaattorin lämpötila ja tää kierrosluku. Ja tää kierrosluku heiluu yllättävän paljon. Monihan varmaan tietää, että se variaattorin idea on se, että se pitää ne kierrokset vakiona. Mutta tästä voidaan havaita, että todellisuudessa ne ei ole todellakaan vakiot. Että tässä on niinku 1000 kierroksen verran vaihtelua. Tämä nousu johtuu siitä, että se silloin kun ajetaan lujia, niin se menee siihen maksimivälitykseen ja sitten sen jälkeen ne kierrokset alkaa nousta samalla lailla kuin vaihemoposa. Että se ei oikeastaan tarkoita, että se variaattori toimii huonosti, mutta silloin kun ajetaan pienellä nopealla ja kiihytetään, niin silloin sen pitäisi pitää ne vakiona. Mutta on tässä silti aika paljon heiluntaa silloinkin, kun se on tämän 6000 alapuolella. Ja silloin alussa, kun on lähdetty liikkeelle ja tämä variaattorin lämpötila oli joku 18, niin silloin näyttäisi, että se keskimäärin on 6000 kierrosta
tästä on vaikea sanoa, että missä kohti kiihytettä ja missä kohti ajetaan niin lujaa, että ne kierrokset on väkisinkin noussut, koska ne kiihytyskierrokset nyt merkitsee tässä. Mutta mä sanoisin, että tässä on niinku, ne kiihytyskierrokset on noin 6000. Ja sitten kun on ajettu 20 kilometriä ja tää variaattorin lämpötila on 40, niin silloin on laskenut ihan selvästi. Silloin on enää 5300 suunnilleen tää keskiarvo. Jos tähän piirtää tämmösen viivan, joka menee suunnilleen tuosta keskeltä, niin se huomaa kyllä selvästi, että nämä kierrokset laskee rajusti. Ja sen tosiaan joku siellä kommenteissa sanoikin, että se huomasi myös siitä mopon kierroslukumittarista, että silloin kun se oli menettänyt sen kiihtyvyyden, niin se oli alempana se kierroslukumittari. Ja kyllä mä se huomasin itsekin, mutta mä välttämättä halusin tällaisen käyrän, josta se näkee ihan päiväselvästi. Mutta sitten tässä on myös mielenkiintoista se, että sitten kun tämä variaattori on jo saavuttanut tuon 40, niin se näyttää siltä, että se edelleen laskee tuo kierrosluku, vaikka tämä variaattori on jo kuumentunut, mikä viittaa siihen, että se ongelma ei itse asiassa johdu siitä variaattorin kuumenemisesta. No niin, nyt on se EPI-virallinen kunnon kulutustesti. Nyt mä oon ajanut aika normaalia ajua, semmoista noin 55. Eli nyt on 3,95 litraa sadalla. Välillä mä oon saanut 3,7 tai 3,8. Tässä on se vähän alle 4. No niin, nyt kun ensimmäinen tutkimusajo on tehty, niin nyt mä voin vaihtaa tuon kuuluisan vastapainen jouse. Ja otetaanpa irti tämä kytki. Tätä mä en oo edes käyttänyt vielä irti. Ois kyllä kannattanut. Täälläkin saattaa olla jonnajen tekosia. No, sepä onkin tiukassa. Minulla ei ole näin isoa hylsyä, niin joutuu käyttämään kyseenalaisia menetelmiä. No niin, takavariaattori on nyt purettu. Ei näy mitään ihmeellistä, paitsi että aika paljon pölyä tuolla. Tämä on siis se vastapainen jousi. Ja tämähän on joku virijousi. Tämä on tällainen valkoinen. Ja sitten tässä on myös valkoiset kytkijouset. Tää lähteekin aika isoilla kierroksilla liikkeelle. Jossain 4000 kierroksissa lähtee liikkeelle. Niillä vakiojousilla se lähtee jossain 2500. Ja nyt mulla onkin tässä suuri hetki. Sitä ei varmaan moni uskoisi, että mitä voi iso mies pohtia, mutta ne on varmaan siitä asti, kun mä myin sen mun vanhan kiiveen, niin ne on pohtinut, että olisiko tämä jammu alkuperäinen jousi voinut ratkaista se hyytymisongelma. Koska silloin kun mulla oli se kiive, niin kyllä mä silloinkin yritin selvittää sitä ongelmaa ja netissä luki monessa paikassa, että vähän jääkämpi vastapainen jousi, että se johtuu siitä. Ja mulla oli siinä tämmönen valakone, silläkin on tietenkin merkitystä, että minkä merkkinen tää jousi on. Tää saattaa olla Malossin valakonen jousi oli se kaikista löysi. Tää saattaa tämä myös olla joku kiinalainen. Ja sitten mulla oli myös tämmönen keltainen. Se taitaa olla justiinsa tämä. Niin tämä on vähän jääkämpi kuin tää valkoinen. Ja sitten lopuksi mulla oli myös vielä semmonen Stake Kutose musta jousi. Olisikohan se ollut kaikista jääkin niistä Stake jousista. Ja eikä nämä mitään sitä ratkaissut sitä ongelmaa. Ei se muuttunut mihinkään. Mulla oli silloin tehoputki siinä ja se oli semmonen, että sillä kun kylmmällä koneella pystyy melkein keulimaan, tai pystyy helposti nostamaan keula ylös. Mutta sitten kun se hyytyi, niin siitä tuli laskempi kuin vakio. Taas se alakukiihdytyksen teki laskemmin mitä vakio, mutta sitten se jostain 20-50 kiihtyi ihan hyvin. Ja sitten tässä on tää jammu alkuperäinen jousi. Ja tästä huomaa heti, että tää on selvästi löysempi mitä nuo virijouset. Ja tää on pikkusen pitempi. Ja nyt mä testaan, että kuin jääkkeenä mä oon verrattuna tähän vakioon. Kun netissä on ollut jo vuosikausia kirjoituksia motot.netissä, että tää valakonen jousi on 7% jääkempi kuin tuo vakio. Siis Malossin jousi. Ja sitten tää keltainen jousi oli muistaakseni 15% jääkempi. Niin nyt mä testaan tällä vaakalla, että pitääkö se paikkansa. Mä puristan tämän jousen tuon männän tasolle. Lainataan äitin vaakaa.
vakio on 21,7. Sitten on tää valakone. Tää valakone on löysempi kuin tuo vakio. 19,9. Se on tietenkin kato niin käytetty. Ja keltainen on 22,7. Tässä tulee näköjään herkästi eri tulos. Nyt on 20,4. Ja nyt on tää vakio vain 16,2. Laitetaanpa tämmönen metallilevy tähän. Tämäkin on niin kierro tää levy. Joo, eli nyt mä tein sillä, että mä mittasin 5 kertaa ja laskin keskiarvon kaikista. Kylläpä meinas tulla virhetulos aluksi. Eli tuo vakio on 16,48 ja valkoinen 17,3 ja keltainen 20,9. Tuo valkoinen on 5% jääkempi kuin tuo vakio ja keltainen on 27%. Eli tuo valkoinen on se suunnilleen se 7%. Ja mä en ihan muista, että oliko tää keltainen, pitikö tämä olla 15 vai 30, mutta 15 se ei ainakaan ole. Ja nyt kun mä vaihan tämän vakio, niin siinä ei kyllä mitään dramaattista muutosta tuu, mutta tämähän sitten totta kai löystyy pikkusen tää vakiojousi. Ja minä nyt haluan, että se jousi on mahdollisimman löysä. Ja minäpä nyt kerro, että miksi. Eli tällä takavariaattorissa kun on tää hihina, niin tää jousi puristaa sitä hihinaa. Niin se tekee sen pidon siihen. Ja sitten tää jousi myös tekee sen, että silloin kun kiihytetään, niin nämä lautaset menee kauemmaksi toisistaan. Se välitys pitenee ja sitten tää hihina kulkee syvemmällä tuolla. Tää on sama juttu kuin jos vaihdemopossa muuttuu takara taas pienemmäksi itsestään. Ja sitten se jousi pallauttaa se aina alakuasentoon. Mutta tällä jousilla ei oikeasti ole mitään muuta virkaa, tai ainakin näin minä väitän. Mä oon kuullut semmosia väitöksiä, että tämä jousi jotenkin vaikuttaisi tämän variaattorin toiminnan tasaisuuteen, tai että se jotenkin erityisesti vaikuttaa siihen, että miten se nousee mäkiä ylös, tai jotakin muuta sellaista epämääräistä, mitä ei voi oikein kunnolla perustella. Ja minun mielestä tämä jousi on vaan semmonen, mikä pitää olla siellä, että se variaattori toimii oikein, mutta tämä jäykkyillä ei ole suurtakaan merkitystä siihen, että miten se toimii. Toki tämä jäykkyys vaikuttaa siihen, että kuinka korkealla se kiertää, mutta niin vaikuttaa myös ne rullat ja niillä rullilla kuuluisi säätää sitä kierroslukua ja ei tällä jousella. Ja sitten se, että minkä takia mä haluan tämmöisen löysän jousen tähän, niin nyt kun tämä jousi puristaa tätä hihinaa, niin siitähän tulee totta kai kitkaa tänne. Kun tämä hihina aina kiinnittyy tähän lautaseen ja sitten irtoaa sitten, niin tämä kumi sitten hinkkaa tuohon reunaan. Ja mitä kovempaa tämä jousi puristaa, niin sen enemmän siinä on kitkaa. Ja sittenhän voi jo jokainen ehtii päätellä, että mitä enemmän sitä kitkaa on, niin sen enemmän se variaattori kuumenee ja sitten se kuumentaa tätä jousta. Ja sitten siinä tapahtuu se, mitä moni veikkaakin, että se hyytyminen johtuu siitä, että sen lämmön takia tämä jousi löystyy ja sitten se alkaa liian aikaisin päästämään tätä niin auki. Tai ei liian aikaisin, mutta liian matalilla kierroksilla. Eli se toimintakierrosluku laskee alemmaksi. Niin sitten siinä käy niin, että se moottori putoaa sen tehoalueen alapuolelle ja se ei sitten enää jaksa kiihtyä niin hyvin. Joten minun teoria on se, että jos vaihtaa jääkemän jousen, niin sitten se itse asiassa vaan pahentaa sitä kierrettä. Se tuottaa enemmän lämpöä ja sitten tämä jousi löystyy vielä enemmän. Mutta mä väittäisin, että pelkästään niitä rullia keventämällä, niin se ongelma voi korjata. Ja sitten jos on tämmönen löysä jousi, niin silloin sitä löystymistä ei tapahdu niin paljon. Ja sitten mä arvelen myös, että tämä jousi saattaa vaikuttaa bensan kulutukseen, kun sehän totta kai vie sitten enemmän bensaa, jos tässä on enemmän kitkaa tässä hihinassa. Eli tämä jousi vaikuttaa siihen variaattorin hyötysuhteeseen. Eli kuinka paljon se hukkaa sitä tehua harakoille lämmöksi. No niin, eiköhän siinä ole tarpeeksi selitystä yhdestä pirun jousesta ja nyt mä laitan sen tonne kiinni ja lähdetään testaamaan. Joo, ja sitten pitää vielä myös mainita semmonen, että netistä kun googlettaa skootterin viritysohjeita tai kyselee foorumilta, niin siellä varmasti joku sanoo, että sun pitää vaihtaa jääkempi vastapainejousi, jos laitat tehoputke. Mutta kyllä minä olen vähän sitä mieltä, että se on niin turha neuvo kuin voi olla. Tuhansia euroja mopopojat laittaa Suomessa turhaa näihin vastapainejousiin. Tosin minä nyt en vielä ihan vanno, että onko se asia näin, mutta kohtahan se nähdään.
nyt se maaginen Yamahan joosi on siellä. Ja nyt tässä saattaa käydä niin, tai hyvin luultavasti käykin niin, että tuo pelkkä joosi ei vielä täysin korjaa sitä ongelmaa. Tai en mä usko, että sitä täysin saa poistettua mitenkään. Mutta luultavasti mun pitäisi myös laittaa pikkusen kevyemmät rullat. Eli nyt se ongelma on se, että ne kierrokset laskee liian alas silloin kun se on kuumentunut. Mutta silloin kun se on kylmä, niin ne on sopivat ne kierrokset. Niin sitten mä voisin vaan tehdä niin, että mä laitan kevyemmät rullat, niin ne on silloin kylmänä liian isot ne kierrokset. Mutta sitten kun se lämpenee, niin ne laskee siihen sopivalle tasolle. Eli periaatteessa se ongelma voisi olla niinkin yksinkertainen, että pitäisi vaan olla vähän kevyemmät rullat. Eli periaatteessa ei se ongelman korjaamiseksi välttämättä tarvitse estetää jousta vaihtaa, mutta se minkä tämä jousi tekee, niin sen pitäisi pienentää sitä määrää, että paljonko ne kierrokset laskee, kun tämä lämpenee. Mutta mä käyn nyt testaamassa tätä jousta ja otan lämpötilakäyrät ja sitten katsotaan mikä on lopputulos ja sitten mä luultavasti porraan noita rullia kevyemmäksi, koska kaupastahan minä en niitä rupia ostamaan, kun ne voi porata kevyemmäksi. No niin, ja niinhän siinä kävi, että se pelkkä joosi ei tosiaankaan siihen auttanut. Se meni vaan vielä paljon huonommaksi. Nyt tuntuu, että hyvä, että se jakso lähteä liikkeelle. Sitä en vielä osaa sanoa, että olisiko se hyytyminen ollut nyt suhteessa pienempää, että se oli niin kuin aluksi matalemmilla kierroksilla ja olisiko se sitten hyytynyt suhteessa pikkusen vähemmän. Tämä variaattorin lämpötila meni nyt 35. Aikaisemmin päivällä se oli 40, mutta mä en nyt ajanut niin pitkään. Pitää vielä uudestaan kokeilla sitä. Mutta jos se joosi auttaa, niin sen pitäisi pysyä viileämpänä. Joo, eli A-softaja puhuu paskaa. No ei vaan. Eli nyt mun pitää vaan keventää näitä rullia, että mä saan ne kierrokset samalle tasolle, mitä ne oli. Tai mielellään vähän ylemmäksi. Eli mulla on nyt tässä 5.8 rullat. Mulla oli ensin 6.2 ja sitten mä laitoin nämä 5.8 ja se tuntui, että sitä mukaan kun sillä ajoi, niin se vaan laski niitä kierroksia. Siinä on joku juttu, että se jotenkin kulluu. Tai ehkä se valkoinen joosi, mikä tuolla oli, niin se oli ehkä siitä, kun tämä mopo oli niin paskana, niin tällä ei ollut ajettu, niin se oli vähän jäykistynyt takaisin se joosi, mutta sitten kun mä alkoin ajamaan tällä, niin se sitten löysentyi. No mä veikkaisin, että joku tasa 5 grammaa olisi aika hyvä, tai ehkä joku 4,7. Tuo reikä on 8,7. Mä porraan 9,5 millin terällä. Neljä piste 8. Mainiota. Tässä on variaattorin lämpötila ja kierrosluvun lokkaus tällä Minarelin joosella. Tää vihreä sillä uudella joosella. Ja tässä tää lämpötila oli aluksi ylempänä, mutta sitten se nousi tänne aika samalle tasolle. Eli näyttäisi, että se joosi ei käytännössä vaikuta siihen lämpötilaan. Mä siis arvelin, että se löysempi joosi saattaisi laskea sitä lämpötilaa. Ja sitten tässä on tää kierrosluku. Tällä uudella joosella ja kevyemmillä rullilla nämä kierrokset on selvästi ylempänä. Alussa näyttäisi olevan joku 6500, mutta sitten se edelleen laskee tänne johonkin 6000. Jos tähän piirtää taas tämä viiva, niin tällä voi vertailla, että onko se ongelma yhtään helpottunut, että kuinka paljon ne kierrokset laskee. Ja se näyttäisi, että siinä on pieni ero, että se ei laske aivan niin jyrkästi mitä tällä valkoisella joosilla ja noilla painavemmilla rullilla, mutta aika pieni se ero kyllä on. Suuri ero tässä on se, että nämä kierrokset on nyt ylempänä. Ja nyt se kiihtyyskin pysyy parempana sillä kuumallakin koneella, kun se ei laske alle tämän 6000
Mutta tää kierrosero johtuu näistä rullista. En mä usko, että tällä joosella on oikeastaan mitään vaikutusta tässä. Joo, nyt se toimii kyllä huomattavasti paremmin. Nyt se ei enää tee sitä sellaista porrasta, että se aluksi nostaa kierroksia ja sitten se niinku laskee. Ja sitten taas pikkuhiljaa nousee. Nyt se paljon tasaisemmin pitää kierrokset ja tietenkin ylempänä. Mutta jostain syystä se alakukiihtyvyys on edelleen aivan surkia. Että se jostain 20 sitten kiihtyy paremmin. Nytten tuo hyytyminen on enää 1,7 sekuntia. Silloin aluksihan se oli melkein 4. Nyt se on jo huomattavasti parempi. Siinä on kuitenkin edelleen se, että se liikkeelle lähtö hiastuu niin paljon, että polkupyöräkin pääsisi eelle. Joo, nyt on CPI:tä taas testattu. Kyllä se vieläkin pikkusen hyytyi, mutta ei läheskään niin paljon. Ja se toimi hyvin silloin, kun ulkona oli joku 12-15 astetta lämmintä. Mutta nyt kun tuli taas tämmönen lämpimämpi päivä, nyt on 24 lämmintä, niin kyllähän se nyt hyytyi taas ihan kunnolla. Oikeastaan lähes yhtä huonoksi hyytyi, mitä silloin aikaisemminkin. Ehkä pikkusen vaan parempi. Ja nyt tämä koppa meni 47 asteeseen. Se vielä siinä 305 se toimi ihan hyvin vielä, mutta sitten kun se alkaa lähestyä 50, niin silloin se on jo aika hurjaa se, että kuinka paljon nämä kierrokset putuaa. Ja nyt mä voisin taas koottaa entisestään keventää niitä rullia. Todennäköisesti sen saisi sillä ratkaistua, mutta sitten siinä saattaisi käydä niin, että kun on viiliämpää, niin sitten se ottaisi jo liikaakin kierroksia. Ja varsinkin silloin, kun lähtee ajamaan, niin se jonkun kilometrin verran huutaa sitten vähän turhankin kovua. Niin nytten kokeillaan niitä jäähytysmodeja. Niitä on moni ehdottanutkin, eli porataan vaan jäähytysreikiä tähän variaattorikoppaan. Mutta sitäkään mä en voi tehdä niin helposti, että mä vaan otan poraa ja alan porraamaan tohon. Kun mulla on siitäkin kokemusta sen kiiveen kanssa, mä porrailin pieniä reikiä tänne, mutta ei se poistanut sitä ongelmaa. Ei se minusta auttanut käytännössä mitään. Ja mä luulen, että se syy on se, että tää variaattorikoppa on tälleen vähän niin kuin suojattuna täällä, että se ilmavirta menee tästä ohi, niin se hyvin vähän puskee tänne kotelo sisään, vaikka taas täynnä reikiä. Niin nyt mä oon hyvin tarkkaan miettinyt, että mihin mun kannattaa tehdä ne reijät. Mä aion tehdä ison reijän tänne näin, ja sitten poistoreijän tänne. Ja se on kyllä edelleenkin vähän poterosa täällä se reikä, että se ilma ei pääse suoraan sinne. Mutta jos se pelkkä reikä ei näytä auttavan, niin tämä teen jonkun letkuvirityksen, mikä menee tonne keulaan. Täältähän sen pitäisi saada sitten kunnon virtaus. Ja sitten se poistoreikä tänne taakse on aivan yhtä tärkeä, mitä se sisääntuloreikä. Jos ei ole poistoreikä, niin ei siinä silloin tule mitään virtausta tuon kopaan läpi. No niin, nyt olisi poraattu. Siinä on nyt semmonen mukava 30 mm reikä. Ja täällä takana kans. Sitten kävi vähän pesemässä tätä koppaa. Tuli aika paljon paremman näköinen. Toimintaahan se ei toki vaikuta millään tavalla. Mä luulen, että tätä on yritetty kiillottaa tätä koppaa, kun siinä on hiomapaperin jälkiä joka paikassa. Tuolla näkyy niin kuin olisi rälläkän jälki. Mutta on vissiin ilmeisesti luovutettu sen homman kanssa. Mutta luovuttaisin kyllä itekin. Onhan se nyt ihan älytön homma hiua tämmönen. Joo, nyt taas se koppa kiinni ja sitten pitäisi kokeilla. On kyllä mielenkiintoista. Auttaakohan se? Ja tässä on vertailu niillä reijillä. Tässä variaattorin lämpötilassa ei näytä olevan juurikaan eroa, mutta ulkoilman lämpötila on ollut eri niissä testeissä, niin tästä ei voi oikein suoraan sanoa. Silloin kun mä testasin niiden reikien kanssa, niin imuilma meni noin 20 ja ilman näitä reikiä se oli se 14. Ja jos tämä otetaan huomioon, niin se näyttäisi, että nämä reijät auttaa, kun tämä variaattorin lämpötila pysyy samana, vaikka ulkona on ollut lämpimämpää. Mutta tässä olisi tarvittu enemmän testejä, että olisi saanut paremman lopputuloksen. Nyt tästä ei voi oikein sanoa muuta kuin, että kyllä ne reijät auttaa, mutta vaikea sanoa, että kuinka paljon. Ja nyt mä tulostin tämmösen putkikäyrän. Tämä on ensimmäinen versio ja tämä meni poikki, kun mä yritin kiinnittää se.
Ja tuolla on nyt toinen. Sekkä ei mennyt oikein hyvin kiinni. Se ei ole aivan parhaassa asennossa. Ja sitten mä huomasin, että tämä ei olisi tarvinnut olla tämän mallin, että se olisi voinut olla semmonen yksi mutka vaan tuosta. Mutta mä sanoisin, että tämä pitäisi kuitenkin toimia, että se ilmavirran pitäisi päästä ihan vapaasti tuosta tuonne koppaan. Ja tämä jäähytysputken testauksessa kävi myös niin, että ulkona oli vähän lämpimämpää. Ehkä 3 astetta lämpimämpää, niin sitten tää variaattorikin meni vähän kuumemmaksi. Se näyttäisi olevan ehkä 1 asteen kuumempi. Tästäkään ei oikein pysty mitään varmaa päätelmää tekemään, mutta sen verran pystyy, että tää putki ei ainakaan auta paljon. Tässä huomaa, että minkälainen merkitys tämmöisellä testaamisella on, että jos mä en kokeilisi tätä, niin mä saattaisin ihan mututuntumalla väittää, että kyllä se putki auttaa ja paljon. Mutta todellisuudessa ero on aika mitätön. Joo, eli ei nämä jäähytysmodit ratkaise sitä ongelmaa, vaikka se näyttäisi, että nämä kuitenkin jonkun verran auttaa siihen lämpenemiseen. Eli nyt kun mulla on se Minarellin vastapainejousi ollut tuolla jonkun viikon, niin sekin on pikkusen jo löystynyt, että ne kierrokset on taas laskenut lähes samalle tasolle, mitä ne oli sillä vanhalla jousilla. Se ehkä ihan pikkusen paremmin kiihtyy nyt, mutta varsinkin jos on helle, niin se kyllä hyytyy ihan kunnolla. Eli kyllä mä voisin tässä nyt todeta, että se löysempi jousi ja sitten tämä jäähytys ei yksinään ratkaise sitä ongelmaa, ei oikeastaan lähellekään. Mutta se kun mä porasin niitä rullia keviemmäksi, niin se auttoi huomattavasti. Niin nyt tehdään taas se sama homma, että porataan niitä vielä lisää. Nyt nämä rullat on 4,8, niin porataan ne joksikin 4 grammasiksi. Mä poraan 10 millin terällä tuosta. No nyt olisi 4,1 rullat. On kyllä yllättävän kevyet. Yleensä vakioputkelle neuvotaan laittamaan jotkut 6 grammaset. Ja nämä 4 grammaset alkaa olla semmosia tehoputken luokkaa. Mutta ilmeisesti näissä vakioputkissakin on aika paljon eroja, että tämä on kyllä vakioputkeksi aika tehokas. Ei tämä kyllä varmasti ole ihan vakio. Tätä on hitsattu ihan reilusti tätä alakukäyrää. Nyt täältä on lähtenyt tää varikopan laakeri irti. Tuo niin väliin ja tuo pesä. Tämä on aina ongelmana näissä. Tää on ihan typerä systeemi tää tukilaakeri tässä kopassa. Nyt mä patentoin pistepuikolla tämä laakeripesä. Tuonne lyö pisteitä, niin sinne sitten jää semmosia kraattereita, niin se pysyy paremmin se laakeri sillä. No niin, ja sitten otetaan jälleen kerran kaasari auki. Eli tässä on edelleen sitä ongelmaa, että se tuntuu saavan liikaa bensaa pienellä kaasulla ja tyhjäkäynnillä. Se silleen hyvin vaivoin käy tyhjäkäyntiä ja sitten siinä on semmoinen omituisuus, että se lähtee ihan hyvin käyntiin ilman ryyppyä. Tai se jossain vaiheessa ei lähtenyt, mutta sitten myöhemmin mä alkoin huomaamaan, että se ei tarvikaan tuota ryyppyä enää. Ja se on kyllä tietysti huolestuttava merkki. Siellä saattaa nyt olla jotakin tuolla kaasarissa pielessä. Mutta mä nyt uhurauduin ostamaan pienemmän tyhjäkäyntisuuttimen. Se ei ehkä oikein toimi se mun tinaattussuuti. Ja sitten myös 2 numeroa pienempi pääsuuti. Mä kokeilen, että antaisiko se lisää tehoja. Eli vaihdetaan tänne tää tyhjäkäyntisuuti. Nyt tässä on siis semmonen, mikä oli aluksi 50 ja sitten mä tinaasin sen ja poraanterällä avarsin. Sen pitäisi olla nyt periaatteessa 3,5, mutta mä veikkaan, että se on oikeasti vähän isompi. En tiedä, olisiko mahdollista, että se bensa on jotenkin liuottanut sitä tinnaa ja tuo reikä on muuttunut isommaksi, niin sen takia se on alkanut käymään rikkaamalla. Ei tällä kyllä näy mitään, mikä olisi pielessä. Periaatteessa se voi olla myös, että jos tämä neulaventtiili vuotaa, niin sitten se tihkuttaa bensaa tänne kurkkuun ja se sitten sen takia lähtee käyntiin ilman ryyppyä. Ja tietysti tuhulaa bensaa. Nyt laitetaan 33 tyhjäkäyntisuuti. Pieni mitä löytyy. No niin, karbureettori on taas kiinni. Ja mäpä vielä kertaalleen selitän, että mistä mä tiedän, että mun pitää vaihtaa se tyhjäkäyntisuuti. Kun sitähän ei kannata summan mutiikassa lähteä vaihtamaan. Eli siihen on semmonen yksinkertainen sääntö, että jos se mopo ei taho pysyä tyhjäkäynnillä, niin pitää hienosäätää tätä seosruuvia tässä kaasarin kyleensä. Ja normaalisti tää laitetaan ensin kokonaan pohjaan ja sitten löysätään 1,5 kierrosta. Ja sitten vaan yritetään hakea siihen semmonen kohta, missä se käy parhaiten tyhjäkäyntiä. Mutta sitten jos siinä käy niin, että tää ruuvi pitää ruuvata melkein kokonaan irti, niin kuin se tässä oli, niin se tarkoittaa silloin sitä, että se tyhjäkäyntisuuti on liian iso. Eli tää seosruuvin säätövara ei riitä siihen
tyhjäkäynnin seoksen säätö. Ja sitten jos tämä joutuu pistämään kokonaan kiinni, niin se tarkoittaa sillä, että se on liian pieni se suuti. Mutta tässäkin pitää olla tarkkana. Se riippuu, että kummalla puolen kaasaria tämä ruuvi on. Jossain nelitahtisten kaasariassa se on tällä toisella puolella, tällä imukaulan puolella, niin silloin se toimii toisinpäin. Se on taas pikkusen parempi, puoli sekuntia paremmin, mutta edelleenkään en ole täysin tyytyväinen. No ja nyt kokeillaan tätä isompaa jäähdytyspuhallinta. Ja sitten mulla on tää vakiomallinen koppa siihen sylinterin päällä. Mulla oli ensin siinä tämä mun peltinen koppa, jota saa yksi parannus, minkä mä tein. Tämä on umpinainen tästä ilmanputsarin puolelta, ja tässä vakiossa on reikä sillä kohdalla. Niin periaatteessa se puhaltaa tästä kuumaa ilmaa siihen putsarin kylkeen, mikä periaatteessa vaikuttaa haitallisesti, kun se nostaa sitä imuilman lämpötilaa. Ja tällä mun peltikopalla se imuilman lämpötila ei noussut yhtään, että se oli samaa mitä ulkolämpötila. Korjaus, kyllä se oli oikeasti 3-4 astetta enemmän. Niin nyt katsotaan, että nostaako tämä sitä lämpöä. Ja sitten taas tämä isomman puhaltimen pitäisi laskea sylinterin lämpöä. Niin sen pitäisi sitten teoriassa pikkusen auttaa siihen hyytymiseen. Mutta toisaalta tämä vie vähän enemmän tehua, kun tässä on enemmän ilmanvastusta. Tämä on ehkä 3 isompi mitä tuo puhalin, mikä siinä nyt on. Tuonnoissa tosiaan puhaltaa tuohon putsarin kylkeen sitä kuumaa ilmaa. Periaatteessa tuo on erittäin huono suunnittelu, kun se tavallaan kierrättää sitä lämpöä itteensä takaisin se moottori. Mutta eri asia on sitten, että vaikuttaako se käytännössä kuitenkaan mitään. Ja tällä puhaltimella jopa on vaikutusta, sillä pienellä se lähenteli 150 ja tällä isolla se pyssy tuossa 110. Ja tuo on kyllä tosi iso ero. Ja sitten se puhallinkoppa, niin imuilman lämpötilassa ei ole käytännössä mitään eroa. Enpä nyt muista mikä oli ulkoilman lämpötila, että miten se on vaikuttanut tähän. Mutta pikkusen näyttäisi, että se mun peltikoppa, mikä esti sen ilmanputsarin lämmityksen, niin se ei sitten kuitenkaan vaikuta. Sitäkin mä oon pohtinut vaikka kuinka monesti, että johtuuko se siitä, että se leipoo mäntä niin helposti, kun se kuumentaa sitä ilmanputsariboksia. Mutta eipä sillä näytä olevan mitään vaikutusta. Mutta tämä on tosi hyvä, että se isompi puhalin alentaa sitä sylinterin lämpötilaa. Tämä kyllä vaikuttaa varmasti kestävyyteen. Lähes kaikissa malleissa on se pieni puhali ja sitten jossain harvoissa on isompi vakiona. Tehoteoriaa suhteen tuli taas pettymys, että kiihtyvyyteen se ei nähtävästi vaikuta. Sitten mä tein vielä viimeisen yrityksen tuohon variaattorin jäähyttämiseen. Eli mä tein ison reiän tuohon kytkimen yläpuolelle. Ja sillä tuli ero siihen variaattorin lämpötilaan. Alussa oli ilman mitään reikiä 40 ja sitten näillä muutoksilla niin se putosi vähän yli 30. Mutta sitten mä sain myös tällaisenkin tuloksen. Mulla oli tippunut se variaattorin etujäähytysputki pois ja se lämpötila meni jälleen siihen 40. Tosi ulkona oli taas pikkusen lämpimämpää, mutta näyttää siltä, että ikään kuin se iso reikä ei sitten autakaan niin paljon. Sitten jos vertaa näitä kierroksia siihen alakutilanteeseen, niin nyt ne ei laske enää juuri ollenkaan. Se ehkä pikkusen menee alaspäin tuo viiva. Siinä on iso ero tuohon alakutilanteeseen, vaikka tämä variaattorin lämpötila on edelleen ihan sama. Joten kyllä se näyttäisi, että tuo variaattorin lämpötila ei ole se pääsyy tuohon ongelmaan. En kyllä edelleenkään osaa antaa tyhjentävää selitystä siihen. Se voi olla, että se ongelman juurisyy on siinä variaattorin kuumenemisessa, mutta selvästi tuo rullapaino vaikuttaa siihen, että kuin voimakas se ilmiö on.
Ja tämä jakso olikin tässä, mutta mä ehtiin hedin tuskin puoliväliin noiden muutosten kanssa. Tämä video oli jo yli tunnin pitkä, mutta sitten se alkoi mennä jo vähän epätoivoiseksi ja mä ajattelin, ettei sitä kukaan jaksa katsoa, niin tehdään taas useampi video. Seuraavassa videossa testataan lisää muutoksia, millä mä yritän korjata tuota lämpöhyytymistä. Ja tuohon polttoaineen kulutukseen mä en vielä ehtinyt tehdä mitään tässä, mutta siihenkin liittyen pitäisi tulla seuraavassa videossa jotakin. Seuraava CPI-video on jo noin puoleksi valmis, niin siinä ei toivottavasti kestä kovin kauan. Kiitos taas paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.